Ainahan katiskat voi kattoo. Mä ihan, mun aivot on sulannut ihan täysin. Ennen kuin ollaan päästy peliin, niin mun aivot on täysin mennyttä. Katsotaanpas, onko täällä? Krokoja. Onhan täällä, mutta valitettavasti aika pieniä on. Ei näköjään ole lähelläkään niska. Mikähän paras paikka krokoille? Tää ranta. Nää alueet tietysti. Mutta totta, onkohan täällä rannalla. Että mikä ranta olisi mahdollisesti paras? Dan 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 dan. Kaikki aseet olikin näkymättömiä. Voi, ei ole tullut timanttia eikä ole tulossakaan timanttia. Ei vaan, ei katsota, mennään. Tutkitaan vaikka näitä rantoja nyt, olisi kiva löytää vaikka kroko. Mutta ei kyllä ihan mikään supermielenkiintoinen kyllä tuokaan. Menkö uimaan vaan. Hei, siellä level 9 vihdoin viime. Noni. Katotaan. Mä en muista niitä pisterajoja, mutta katotaan jos... Pääsis koittaa. Koittamaan, onko tuossa mitään. Elä on aggressiivinen. Totta kai se on aggressiivinen. Mene töihin, krokotiili. Ketään ei kiinnosta sun aggressiivinen käytös tällä hetkellä. Mene töihin. Sä oot yhtä pelottava kuin... hyttynä. Se on vähän, että mistähän kulmasta tuo syvä ampu. Se on vähän niinku noin päin. Tästä kulmasta ei ole. Tuolta olisi varmaan parempi avu tuolla metästä. Jos me päästään... yllättää se tätä metästä, me saatais varmaan hyvä osuma sen niskaan. Se vois olla plääni. Tuo pää on kyllä inhottavasti tuolla. Haluaisi ampua sen niska. Keuhko on tietysti osuus. Takuu varma osuma keuhko olisi tästä kyllä tarjolla. Pitäisikö ottaa tuo keuhko? Ei, otettiin niska, koska se kääntyi just sopivasti. No niin, katsotaas mikäs. Minkäslainen kaveri siellä on? Onko se vain level 9 ilman timanttista loistoa? Vai onko se... Big boy! Se oli big boy. Ja. Kuka on mun takana? Mä siis säikyttää mua. Miksi sä nyt vanha isä sydät säikähtää?
Hiljaa, oota. Tuohan tänne tanssimaan isken kanssa. Tänne näin. Bang. Bang. Ja bang. Huh. Saatiin vihdoin viime. Ensimmäinen timantti. Osoittiin näköjään keuhkoon vahingossa. Mutta ehkä tää on sitten semmoista näitten valtakuntaa. En tiedä, menee ja tiedä. Jos vaan löytäis isoin jäljet. Tai jos tänne spavnais vaikka jossain vaiheessa jonnekin. Iso tommonen. Pieniä on. Hei, siellä viisi mediumia. Löytyhän se. Löytyhän viisi medium loppujen lopuksi. Onko se trolli vai onko meillä käsissämme pätäänkin timantti? Käyväs kahto. Minkälainen koijari tämä nyt sitten on? Kaiken tämän hikisen etsinnän jälkeen, niin kyllähän tuo maistus. Kyllähän se maistus, mutta en ole mitenkään pettynyt, jos on trolli, koska elämä on. Vai mitä hajua, että miten trolliherkkä eläin tämä on. Okei, se on 100% Timo, mä en... Niin se olikin sitä, joo. Jaja. Where did you run? Mä luulen, että se juosi tonne samaan suuntaan, missä oli menossakin, mutta se kääntyikin tänne ja kuoli. Mister Mokka, Mister Mokka, yeah. Bang! Ei voi sanoa, että porilaisten marssi, mutta melkein. Melkein porilaisten marssi. Mokka Master. Mister Mokka Master. Pam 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 pam. Bang! Wow! Toinen timantti tänään. Kyllä kannatti herätä. Ja tähän timanttisiin tunnelmiin me voidaan varmaan lopettaa. Huh! Baby! Oota nyt hiljaa, mä lopetan tän. Joo, sä saat pelata roppiksi vähän aikaa, jos menet suihkuun. Joo, ei. Et saa, kun mä synkyrän tähän jotakin. Ladies and playboys, boys and girls. Kahden timantin ilta. Ensin tuli krokotiili. Siitä on kaksi. Ja sitten patangi, patang, patang, patang. Pateng. Kahden timantin ilta tänään, ladies and playboys. Myös nyt Tuomas kahden timantin illasta. Nyt sinä menet sieltä takaa jonnekin. Luikata tykkäys, harkitse tilausta. En tiedä mitä täällä tapahtuu. Mutta, kiitos seurasta. Jatketaan joskus taas ensikä. Nyt menee hiiteen siitä nyt ihan oikeesti, kohta tulee pelle hakemaan. Noniin, hyvää yötä. Palataan asiaan, mä teen klipit näistä ja ai. Ah! Ai!